Meiltä kysytään paljon hahmoista. No, Paula, Katri-Helena ja Kaija on ollut mukana ihan ensimmäisestä showsta alkaen. Ja sitten ulkomaanstarat tuli mukaan aika pian sen jälkeen. Siellä on pysynyt Madonna ja Britney kyllä sitten kyydissä sieltä asti. Aina kysytään lempihahmoa, niin kyllä mun pitää sanoa, että Celine Dion ja Dolly Parton edelleenkin saavat näinkin monen 10 vuoden jälkeen valtavat naurut. Lempihahmo? No, joo, totta kai Madonna, Paula Koivuniemi, nämä ikihahmot on tietenkin sellaisia, mitkä kanssa on yleisöön ihana palata. Mutta sitten kyllä nämä uudet hahmot on sitten aina, mitkä vähän kutkuttaa, että tässä kun opeteltiin Kääriän räppiä ja nyt taas opetellaan eräänkin UMK-väliaikanumeron käsitanssikoreografiaa, niin kyllä se pistää aina sitten vähän hymyilyttää. On se herkullista päästä esittämään sitten tämänkin päivän poppistähtiä ja päästä niiden nahkoihin. Tutkitaan koko ajan, mitä viihteessä tapahtuu. Seurataan musiikkia, elokuvia, trendejä, vaatteita, kaikkea mahdollista, mikä tässä maailmassa oikeastaan tapahtuu ympärillämme. Nykyään on hirveän monta erilaista väylää artisteille. Ne esiintyy sosiaalisessa mediassa perinteisten median kautta ja se, että sä valitset median, niin sä valitset jo artistit. Sen takia nykyaikana aika harvoin löytyy enää semmosia koko kansan hittejä ja ilmiöitä, vaan että ne on paljon pirstaloitumpia ja niitä me sitten aina sieltä kaivetaan, että mikä olisi sellainen, mikä kiinnostaisi mahdollisimman monia. Mutta onneksi meillä on Euroviisut, josta saadaan aina, joka vuosi tulee hienoja hahmoja meille. Muun muassa Kääriä, Loreen ja esimerkiksi vaikka Verka. Viisuissa ei tarvitse aina edes voittaa. Voi olla, että on vaan mukana ja tekee jonkun semmoisen lähtemättömän vaikutuksen, että se sykähdyttää meitä, mutta se sykähdyttää myös yleisöä. Ennen kaikkea yleisö tunnistaa ja muistaa se hahmo. Useasti meiltä kysytään, että onko nämä starat nähnyt meitä ja mitä ne on kommentoinut. Joo, kyllä on. Monet on käynyt ja monet käy säännöllisesti ja kun ne tulee säännöllisesti, niin silloin mä oletan, että ne myös tykkää siitä. Kyllä yksi jännittävimmistä keikoista oli, kun päästiin Tarja Halosen kutsumana presidentin linnaan esiin. Pressanlinnan keikka. Niin, siellä taas kerran esitettiin Kaija K:ta ja yllätys, Kaija K löytyy sieltä yleisöstä hurraamasta. Onhan se kunnia saada tehdä staroista oma versio ja varsinkin juuri heidän edessään. Ja kun meillä on vielä suuri rakkaus heitä kohtaan, niin ei sitä voi pahasta.